Korpi Forest ja Taukotorstai, terve. Törmäsin sellaiseen artikkeliin, jossa puhuttiin siitä, että kun me puhutaan myös eleillä, niin se kuormittaisi meitä vähemmän kuin pelkkä puhe. Ja jostain näkökulmasta tämä on niinku hyvin ymmärrettävääkin, kun kuitenkin meidän eleet on jopa 90% siitä, mitä me tulkitaan, siitä kun me käydään sitä keskustelua jonkun kanssa. Mutta en tiedä, mitä mieltä itse oot, että kun me tuodaan eleet mukaan, niin helpottaako sun kuormitusta vai vähentääkö se? Tällainen pohdinta tänään. Taukotorstai kiittää. Moikka!